ympärillä astelee kymmeniä tuhansia marttoja, sekä vanhoja että nuoria, eri puolilta maatamme. Kuvamme on erään marttayhdistyksen yhteisestä kodista, Marttalasta, jonne marttojen askeleet nyt näkyvät johtavat. Tavanmukainen, viikoittainen Martta-ilta alkaa. Puheenjohtaja ottaa johdon käsinsä ja avaa kokouksen. Sihteeri lukee edellisen kokouksen pöytäkirjan, minkä jälkeen käsitellään kulloinkin esille tulleet asiat. Virallisen puolen päätettyä otetaan kiireesti käsityöt esille, ja pian on Martta-tupa muuttunut työpajaksi. Tukkapuikot helskyvät ja rukit hurisevat laulujen säestässä työtä. Illan ohjelmaan kuuluu sitä paitsi milloin esitelmiä, milloin havaintoesityksiä, sekä myöskin marttojen vuorollaan suorittamaa ohjelmaa, opettavaa ja virkistävää, käytännöllistä ja aatteellista, vakavaa ja välistä hauskaakin. Ja rattoisa ilta kuluu nopeasti. Ruuan laitto on emännän päätaito, ja siihen on harjaannuttava jo nuoresta pitäen. Marttalan hyvin varustetussa opetuskeittiössä saadaan opetus tehokkaaksi niin sanotun luokkaopetuksen avulla, jolloin kaikki oppilaat suorittavat saman työn yhtä aikaa, ja jokaisen on vastattava omasta pienestä keitoksestaan työn alusta loppuun asti. Kun ruoka on valmista, arvostellaan kunkin keitokset ja paistokset erikseen, opettajan selostaessa niin onnistumisen kuin epäonnistumisenkin syyt. Tämä työkilpailu kuului Martta-ohjelmassa lämpövuoden kuukausi tehtäväksi. Äidit ovat varmaankin iloisia, kun pikkumartatkin uskaltautuvat tähän kokeeseen. Kodissa neuvoja on tervetullut vieras ohjeineen ja neuvoineen. Tulipahan sitten kutsumatta tai emännän kutsusta, kuten tässä näkyy olevan asianlaita. Neuvon on oltava todellinen tuhat taituri. Voidakseen auttaa emäntiä kaikissa niissä pulmissa, mitä kodeissa kulloinkin vastaan tulee. Koskivatpa ne sitten ruoanlaittoa, kodinhoitoa, käsitöitä tai puutarhanhoitoa. Yhdistyksen yhteisin välinein saadaan myös koteihin sellaisia apuneuvoja, joihin ei muuten olisi varaa. Tänään Marttala on ottanut huolehtiakseen myös kylän kansakoulun kouluateria. Kaksi erikoisesti tätä tehtävää varten palkattua henkilöä alkaa jo varhain aamulla jokapäiväisen työnsä, niin sanotun Oslon aamiaisen valmistuksen. Tähän aamiaiseen kuuluu mehustettua juurikasraastetta, josta lapset kovan leivän, voin ja maidon ohella kovin pitävät. Samassa koulussa tehty tilasto kertoo, että kouluaterian tultua siellä käytäntöön lasten painon ja pituuden lisäys on huomattavasti edellisiä vuosia suurempi. Muutenkin lasten yleinen kunto ja terveydentila oli tänä aikana hyvä. Ja virkeiltä ja terveiltähän lapsukaiset kuvastakin päättäen näyttävät. Jospa meillä jokaisen koulun ohjelmaan kuuluisi kouluateria, muodossa tai toisessa, nousisi entistäkin vankempi polvi tulevaisuutemme turvaksi. Keväisin Martta-yhdistykset hankkivat yhteisostoin jäsenilleen siemeniä. Tässä tehtaan auto jakaa työläiskoteihin siemenperunoita. Yhdistys voi jäseniään auttaa monella tavalla. Niinpä se voi välittää tarvitseville tervetullutta ansiotyötäkin. Tässä on kyseessä tehtaan tilaamat miesten joululahjasukat, joiden valmistaminen on annettu Marttojen tehtävä. Villat on ostettu erään Pohjanmaan lammaspitäjä Martta-yhdistykseltä. Villat on sitten Martta-illoissa yhteisvoimin karstattu ja kehrätty langoiksi, kuten jo edellä nähtiin. Hyöty on tällaisesta toiminnasta ollut moninkertainen. Työläiskotien emänät ovat oppineet villoja kehräämään, Martat ovat saaneet lisää tuloja ja työväki emäntiensä omin käsin valmistamia villasukkia. Marttala toimii myös kotitaloudellisena neuvonta-asemana, josta jokainen voi tilata vastaanoton, milloin tuntee omien taitojensa loppuvan. Oli sitten saatava puku leikatuksi, kangas luoduksi, paikki ajanmukaisesti uusituksi, hedelmät ja marjat soseiksi tai tuoremehuksi. Marttalassa voi neuvotella puutarhan hoidosta, kodin sisustuksesta,
keittovälineistön ostosta, ruokalistan ja jopa talousarvionkin laadinnasta. Jos johonkin asiaan innostuneita ilmaantuu useampia, on silloin joukkoneuvonta käytännöllisten kurssien, havaintoesitysten tai luentojen muodossa paikallaan. Niinpä nämä emännät päättivät ryhtyä kirjanpitoa pitämään, ja heille selvitetään talousarvion laadintaa sekä menojen kirjoihin tiettyä. Neuvoja jakaa kullekin kirjanpitovihkon, jonka avulla opittua suunnitelmaa ryhdytään käytännössä kokeilemaan. Kotikäynneillä neuvojalta voi saada sitten tarvittaessa lisää ohjeita. Ja mitä isot edellä, sitä pienet perässä. Pikkuliisakin tuo oman kirjanpitonsa neuvojatelin tarkastettavaksi. Nämä kodinhoidolliset tehtävät kuuluvat siivousvuoden vaatimuksiin. Työnäytteet voidaan suorittaa kotona, mutta käytännöllisempää on järjestää suoritusten arvostelu työkilpailun tapaan. Arvostelijana on kolmihenkinen lautakunta, johon tavallisemmin kuuluu paikallinen yhdistyksen puheenjohtaja, neuvoja sekä konsulentti. Tehtävät ovat yksinkertaisia, jokapäiväisiä askareita, joita jokainen Martta on kodissaan suoritellut lukemattomia kertoja, kiinnittämättä työmenetelmiin kuitenkaan erikoista huomiota. Työsuorituksiin osallistuva Martta ottaa samat tehtävät jo toisella tavalla, sillä kokeissa sekä kätevyys, nopeus että tarkoituksenmukaisuus tulevat arvostelijat. Tutkintoaiheet vaihtuvat vuosittain. 5 vuositutkintoa suoritettua saa Martta käytännöllisen Martta-tutkinnon merkin. Tällöin osanottaja onkin jo saanut syöntyä varsin monipuolisesti kodin piirissä esiintyviin moninaisiin kysymyksiin, kun vaatimukset työnäytteiden ohella käsittävät myös itse kodinkin kuntoa ja järjestystä, kuten minä välähdyksi siivousvuoden tutkinnosta osoittaa. Jännittävää on tietopuolisen tutkinnon suoritus, joka tapahtuu keväisin opintokerhon talvisen työn päätteessä. Eihän voi edes etukäteen arvata, mitä asioita tutkintokysymykset koskettavat. Mutta kun on opiskeltavan pitkän talven kuluessa syventynyt, ja kun opintokirjatkin aiheistaan liikkuvat kodin piirissä, ei annettuihin kysymyksiin vastaaminen näytä olevan vaikeaa. Tutkintosuoritukset, tietopuoliset ja käytännölliset, samoin kuin osanotto pitkäaikaisiin kilpailuihin ja kursseihin, merkitään niin sanottuun Martan opintokirjaan, josta näin vuosien varrella muodostuu eräänlainen taitojen ja tietojen kotitalousansioluettelo. Ja jota esimerkiksi Martta-työhön osallistunut nuori nainen voi käyttää todistuksena hakiessaan ansiotyöhön kotitalousalalle. Suoritetut tutkinnot ja kilpailut tuovat tyydytystä ja juhlimisen aihetta koko yhdistys. Aikainen iloinen hyörinä Marttalassa on vaihtunut vakavaan sodan aikaiseen työpalveluun. Hevosille valmistetaan loimia, kerätyt vaatteet tutkitaan, lajitellaan, puhdistetaan, parsitaan tai kunnostetaan uusiksi esineiksi. Kerätyillä varoilla ostetut flanellipakat muuttuvat Marttojen uuterissa käsissä pian rintamasotilaiden lämpimiksi alusvaatteiksi. Tukka ja käsine pari toisensa jälkeen lähtee pian päämääränsä kohti. Ja aikanaan saapuvat vastaanottajilta vähintään yhtä lämpimät kiitoskirjeet sieltä jostakin. Nyt siirrymme lepovuoden suosituimmalle kurssille, erääseen vanhaan rajakarjalaiseen taloon, jossa todelliset patjatalkoot ovat käynnissä. Uusia patjoja valmistetaan ja vanhoja uusitaan uusien menetelmien mukaan. Olkipatja on tietenkin kurssin perusasia. Mutta moniko meistä osaa sen taiteen kaikkien sääntöjen mukaan valmistaa? Olkipatjan, jossa on näköä ja muotoa, tasaisuutta ja joustavuutta jo uutena ja vielä viikkojenkin perästä. Myös muista täyteaineista, tässä meriheinästä, valmistetaan sekä tupsu- että lokeropatjoja. Miten tervetulleita ne ovat koteihin, osoittaa jo näiden kurssien saama suosio kaikkialla, mutta varsinkin Karjalassa,
missä vilkkaat ja toimeliaat maltat aina ovat olleet kotinsa kohottamiseen innokkaita. Kurssipäivä on jo painunut illaksi, kun osanottajat valmiine patjoineen tyytyväisenä astelevat kotiaan kohti. Päivätyön päätyttyä kurssin pitäjäkin viettää ansaitun lepohetkensä läheisen Tolvajärven kuulun turistihotellin antimista nauttien. Tässä kesäisten lomakurssien emännät esittävät työkilpailuna paikkakunnan vanhaa käsityötaitoa, nimittäin kintaan tekoa kinnasneulalla. Tämä mainio tekotapa sietäisi tulla yleisesti käytäntöön. Niin mieluisia nämä käsineet ovat sekä miesten rukkaskintaina että muussakin käytössä. Lomakurssit, joita pidetään vuorollaan eri maakunnissa ja joihin osanottajia saapuu eri puolilta maata, ovat muun opettavan ja virkistävän ohjelman lomassa omiaan tutustuttamaan eri heimoisten elämään ja tapoihin sekä opettamaan aina jotakin uutta ja hyödyllistä. Kodinhoitoon kuuluu lukemattomia eri asioita, joita kursseilla otetaan käsittelyn alaisiksi aina kurssitalon ja paikkakunnan mukaan. Päivän ulkovuorolaiset suorittavat kodin ulkoiseen siisteyteen kuuluvia tehtäviä ja askarteltelutöitä. Onhan niin, että työlästä on puhtauden teko asuinhuoneissa, jolloin puhtauden pitoa aloitetaan jo ulkosalta. Ja oikeastaan jo takapihalta, missä kaikenlaiset hoitamattomat jätteet niin usein rumentavat ja saastuttavat ympäristöä sekä lisäävät kärpästen kiusallista sukua. Sen sijaan, että ne kompostissa asiallisesti hoidettuina maatuisivat kallisarvoiseksi lannoiten mullaksi. Oikein tehty komposti on tiivis pohjainen ja lujareunainen, niin että likavedet siinä myös pysyvät. Jätekerrosten väliin pannaan kalkkia tai tuhkaa, vuoroin mutaa tai multaa. Kaikenlaiselle maatumattomalle romulle on varattava omat säiliönsä. Komposti ei ole sellaisen paikka. Sisävuorolaiset tekevät tarkkaa työtä suorittaessaan suursiivousta asuinhuoneissa. Varokoot vain pienet piileksijät nahkaansa tässä marttojen julmassa sodassa. Ja jospa niitä kiusan kappaleita ei kodista löytyisikään, niin ovathan ehkäisevät hoitokeinot hyvät opittuina kaiken varalta. Siivoustöiden lomassa kuuluu ohjelmaan kaikenlaisia kodinhoidollisia käsitöitä.
Tässä on meneillään pyyhkiesiliinan öljyäminen. Siis 3 osaa maaliöljyä ja 2 osaa tälpättiä. Ja niin saadaan veden pitävä ja joustava esiliina, jonka laista ei pitäisi kenenkään pesuvälineistöstä puuttua. On hyvä, ettei naisväelläkään ole peukalo keskellä kämmentä, kun on kyseessä kodin pienet korjaustyöt, joihin tekijämiestä ei aina ole edes saatavissakaan. Niinpä kuuluukin kurssien ohjelmaan maalaustöitä, paperointia, sähkökorjauksia ja muuta sellaista. Isännän työvuorossa riittää myös ohjelmaa. Vaatteiden tuuletuskaan ei järjesty ilman hänen suosiollista apuaan. Ja miten kiitollinen onkaan emäntä näistä kurssien tuomista hyödyllisistä välineistä. Kaikkia sitä pitää harjoitellakin, kun maton piiskausta. Mutta niinpä se tomutus ja tuuletus onkin kodinhoidon perustekijöitä, jos mieli pitää vaatteet ja vaatekomerot raikkaina ja vapaina koen tuhoilta. Keittiön vuorolla valmistetaan yksinkertaista ruokaa, jotta samalla opitaan astioiden oikeata käsittelyä ja puhdistusta, lieden hoitoa, tarjoilua ja ruokailutapoja. Kurssilla näet syödään päivällinen sekä juodaan kahvit, jota varten nämäkin herkut. Talon kodikas tupakeittiö, joka maakunnan tapaan on perheen elämän ja toiminnan keskus, toimii myös kurssin luokkahuoneena, jonne kurssilaiset kokoontuvat yhteisille oppitunneille kodinhoidon ongelmia pohtimaan. Kodinhoitokurssia saattaa paikkakunnalla seurata kodinhoitokilpailu, jolloin ryhdytään opittua käytännössä toteuttamaan. Kilpailu aikana, joka tavallisesti on 2 vuotta, ehtii kotiin tulla monenlaisia uudistuksia. Monet kilpailukotien isännät ovat suorastaan nerokkaita keksimään sopivia ratkaisuja kursseilla esiin tulleille ajatuksille. Niinpä tämä erään muurarin suunnittelema pöytäkaappi on hyvänä esimerkkinä siitä, ettei emänän tarvitse jäädä ilman mukavuuksia, vaikka keittiö olisikin pinta-alaltaan pieni. Kuinka monella isommissakaan tiloissa on näin kätevää työskentelypaikkaa. Ja kekseliäisyyttä kyllä kysytään, kun vanhaan rakennukseen on ruoka, vaate ja muut komerot sekä kunnon työskentelypaikat. Olemme Hämeen Pellava-mailla. Huomaan yhtä, mistä tapahtuu. Lyhyttä tämä sotaajan Pellava. Sotalaskiaisena jäivät varmaan Pellava-taajat tekemättä. Pivot pannaan ristikkokasoihin, jotka sitten kootaan isoiksi aumoiksi. Niissä Pellavat 3-4 vuorokauden ajan saavat lämmetä, minkä jälkeen niistä siemenkodat, eli sylkyt, rohkitaan riivin raudalla, eli rohkalla. Rohkimista seuraa liotus ja kuidun irtautuessa varren puuosasta kuivaus. Pellavan muokkauksen ensimmäinen vaihe on loukutus, jonka tarkoituksena on irroittaa luut, varren puumainen osa, pellavasta. Koneellisin välinein loukutus on sekä nopeaa että rattoisaa työtä, kun sen voi suorittaa kesäaikana ulkosalla. Käsin loukutus sen sijaan on hidasta ja voimia kysyvää. Koneelliset pellavan muokkausvälineet kävisivät hyvin kylän yhteisinä välineinä. Loukutuksen jälkeen lihdataan pellavasta päistäreet pois lihdalla eli lipsulla. Tässä lihtaaminenkin käy koneellisesti, joutuisaa sekin entiseen tapaan verrattuna. Varsin kaunista on jälkikin. Tapanahan on ollut, että lihtauksen jälkeen pellavaa vielä häkilöidään, jolloin jäljellä olevat päistäreet ja tappurat irtautuvat. Harjaamalla vihdoin irroitetaan rohtimet ja jäljellä olevat haivenet eli ihot. Pitkinä puhteina sitten pyörivät pellavarukit ja lanka muuttuu taitavan kutojan käsissä kauniiksi kankaiksi.
Näyttelyssä sitten aikaansaannokset arvostellaan ja parhaat palkinnoille arvioidaan. Oman pellon kasvusta, omin käsin, ensipalkinnon kankaaksi. Se on jotain se. Mutta tärkeätä on myös osata käsitellä vaatteita oikein. Näyttelyn pesuosastot näyttääkin kiinnostavan vaatteiden pesu- ja vetämisnäytteillään sekä seinän täyttävällä taulukollaan, joka esittää, millaisia tuloksia lujuuskokeissa ovat antaneet eri laatuiset ja eri pesumenetelmin pestyt kankaat. Tämä kotitekoinen mankeli on kevyt ja kätevä yhdenkin henkilön hoitaa, eikä vie paljon tilaakaan. Tällainen teline on sopiva mankelivaatteiden kuivaamiseen ennen säilöönpanoa. Sementtialustalla varustetussa käymälässä saadaan lannan arvoaineet hyvin talteen. Makin rakenteessa ovat oikeat mittasuhteet sekä terveydellisistä että puhtaussyistä tärkeitä. Järjestelmällisessä kompostitarhassa on paitsi kuluvan vuoden käyttötunkiota mutakasoineen, kahden edellisen vuoden tunkiot maatumassa. Tuhertamista on emännän työ huonossa valaistuksessa. Hyvä paikka valaisin sen sijaan tekee askareet puolta hauskemmiksi. Oikea valaistus on tärkeä silmien kannalta lukiessa, niin kuin muussakin tarkassa katselemisessa. Ruoka-aikojen karusellin nimen on saanut tämä emännän aikataulu nykyajan kodista, jossa perheenjäsenet, mikä toimensa, mikä koulunsa vuoksi, joutuvat aterioille eri aikoina. Milloin yhteiskunta armahtaa emäntiä ja säästää yhtenäiset ruoka-ajat kaikille? Täällä Varsinais-Suomen maatalousnaisten ja marttojen yhteisellä näyttelyllä oli korkeita vieraita. Ja harrasta yleisöäkin runsaasti, vaikka aluksi olikin oikea akkojen ilma. Juhlamieltä ja juhlatuntoa sitäkin runsaammin, kuten aina kotitalousväen yhteisillä juhlilla. Arkinen aherrus, joka tavallisesti täyttää perheenemännän päivän, on jäänyt kotiin, mutta näyttäytyy nyt arvokkaammassa valossa juhlapuheiden korostaessa kotitaloustyön merkitystä kodille, kotiseudulle ja koko isänmaalle. Kukahan on maakunnan mestarikehrääjä? Varmaan joku noista vanhemman polven tekijöistä. Vaan eipä tiedä, näyttävät ne nuoret kovin rinnalle pyrkivän. Ja häpeähän olisi, jos polvi tyttärestä huononisi. Tässä kovan reikäleivän maakunnassa osataan kyllä leipoa, ei ole nuorempikaan väki jäänyt tästä opista osattomaksi. Kesäistä juhlaa jatkuu juhlapuhein, laulu- ja soittoesityksin, esitelmin. Sekä reippaiden naisvoimistelijain sulavin näytöksin. Nämä sinipukuiset nuoret tytöt ovat Helsingin kotiapulaiskoulun oppilaita. Tytöt asuvat ja harjoittelevat yksityisissä harjoittelukodeissa. Koulussa he saavat opetusta 3 kertaa viikossa, 4 tuntia kerrallaan. Opetus on tällöin sekä tietopuolista että käytännöllistä. Järjestelmällisessä ohjauksessa ehtii 8 kuukauden aikana oppia paljon, mutta paljon on osattavakin ennen kuin on ammattitaitoinen taloudenhoitaja. Kuvamme on eräästä työpäivästä, jolloin valmistettiin kansallisia leivonnaisia marttojen myyjäisiä varten. Ja näin saivat oppilaat tilaisuuden harjoitella näiden erikoistaitoa ja näppäryyttä kysyvien herkkujen valmistamista. Puusta pudonneet ja muuten viottuneet omenat, jotka sellaisinaan ovat vähäarvoisia, voidaan tuoremehumenetelmän avulla jalostaa sokerittakin juomaksi. Tuoremehun valmistus on sikäli helppoa, että omenat voidaan jauhaa sellaisinaan, kun ne vain on huuhdottu ja mädänneet kohdat poistettu. Marjojakin voidaan koneistolla mehustaa,
Tällöin on kuitenkin omenien jauhamiseen tarkoitettu piikkitela vaihdettava marjojen murskaamistelaan. Tarkoituksen käytettäviä koneistoja on piiriliitoilla ja yhdistyksillä, ja kiertelevät ne säilöönpanoaikana kylästä toiseen. Jauhettu mäski kääritään vahvaan hamppuliinaan tasaiseksi pakaksi, joka pannaan puristuslaitteeseen. Sitä mukaan kun mehua pakasta puristuu, kiristetään ruuvia. Mehu valuu puristusalustassa olevia uurteita myöten alla olevaan emaliämpäriin tai saaviin. Kun sakka on painunut pohjalle ja kokkareet siivilöity pois, alkaa mehun pullottaminen. Jo pari päivää liossa olleet pullot pestään esimerkiksi soodavedellä ja huuhdotaan hyvin. Mehu kuumennetaan eli pasteroidaan kätevimmin niin sanotun Baumannin kellon avulla, jossa mehu juoksee letkua myöten kellon lävitse kuumentuen 72 asteeseen. Ja sen jälkeen juoksee kellosta suoraan pulloihin. Pullot suljetaan heti joko kummituppiloilla tai korkeilla. Korkatut pullot on vielä tiivistettävä esimerkiksi parafiinivahalla. Ja näin ovat kursseille tuodut omenat tai marjakorilliset muutamassa tunnissa kotiin vietävissä. Keväällä 1939 tuli kuluneeksi 40 vuotta siitä, kun Martta-järjestö routavuosien synkkinä päivinä sai alkunsa. Kansallisesti valveutuneet kodit, joissa asuu toimeliaisuus, siveellinen kunto ja isänmaallinen mieli, ovat vaaranalaisen isänmaamme parhain tuki, näin ajattelivat Martta-työn alkajat. Sivistystä koteihin olikin järjestölle alun perin suunniteltu nimi, jota ei kuitenkaan silloinen virkavalta hyväksynyt. Ja niin tuli sijaan tuo niin tutuksi tullut Martta-nimi. Tässä suomenkielisten Marttojen juhlakokouksessa näemme liiton valtuuskunnan eturivillä istumassa. Ruotsinkielisten Marttojen juhlasta. 40-vuotisjuhlaa välittömästi seuranneeseen Pohjoismaiden emäntäliiton kongressiin oli saapunut runsaasti osanottajia myös muista Pohjoismaista.
päädymme tärkeälle kurssille taloon, jossa on pantu sikapenkki. Kalttaaminen on jo käynnissä. Mestarina toimii näytöksessä kylän taitava teurastaja. Liuskaa otetta vaaditaan veren vispaajaltakin. Ruho avataan joko keskeltä tai otetaan sitä käärissytty kappale, kuten tässä. Vatsaihra irroitetaan ja sen jälkeen tulee sisäelinten vuoro. Sydän ja keuhkot pannaan kylmään veteen. Sian maksaa sen sijaan ei lioteta, koska se vedessä saa kitkerän maun. Maksa on sisäelimistä arvokkain suuren A-vitamiini- ja rautapitoisuutensa vuoksi. Se käytetään sinänsä keitettynä tai erilaisina ruokalajeina. Sydän sopii keitettynä leekkeleeksi tai jauhelihaksi tai keuhkojen kanssa hakkelukseksi. Munuaiset irroitetaan rasvoineen, rasva otetaan erilleen ja munuaiset käytetään parhaiten keittämällä tai paistamalla. Pää ja sorkat irroitetaan myös ruhosta. Ruhon annetaan jäähtyä ainakin seuraavaan päivään, ennen kuin ryhdytään sen paloitteluun ja lihojen suolaamiseen. Sorkat kastetaan kuumaan veteen, jotta kynkyset saadaan irti, samalla kun ne muutenkin huolellisesti puhdistetaan. Ne voidaan keittää syltyksi heti tuoreeltaan tai suolataan, jollaisena ne ovat tunnettua herkkua esimerkiksi hernekeitossa. Pää puhdistetaan, halkaistaan ja liotetaan kylmässä vedessä. Se käytetään parhaiten painesyltyksi. Munuaisrasvat, usein vatsaihra sekä sisällysrasvat keitetään rasvakkeeksi. Suolista irroitettu suolilieve saippuaksi. Suolten käsittelyyn on ryhdyttävä heti suolten lämpiminä ollessa. Sopiviin pätkiin katkottuina ne tyhjennetään, käännetään ja puhdistetaan. Suolet käännetään joko sormin tai veden avulla. Puhdistaminen toimitaan joko puutikulla kaapimalla, lumessa tai kuten tässä. Puhtaat suolet pannaan kylmään veteen likoamaan vähintään seuraavaan päivään, vaihtaen välillä usein vettä. Suolin on hyvä tämän jälkeen hieroa suolaa, se irrottaa lopunkin liman ja sitten me voidaankin ryhtyä vaikkapa makkaroiden tekoon. Ja niitähän voidaan valmistaa monenlaisia, toinen toistaan herkullisempia, kuten maksa, hakkelus, silaava, ryyni ja verimakkaroita, joista riittääkin särvintä lihan lisänä pitkäksi aikaa. Lihan kinkut on edullista säästää palvilihaksi, joka on maukasta ja säilyy ihan varalla. Tässä on erään Martta-yhdistyksen omistama palvaussauna, jossa peutukunta palvaa kinkkunsa. On juuri kinkkujen vastaanottopäivä. Saapuvat kinkut punnitaan, merkitään kirjoihin ja tarkastetaan, ovatko nimilapuilla varustetut. Ovat kai olleet kyllin kauan suolassa. Vai pari kuukautta? No kyllähän niistä sitten hyviä tulee. Palvaus vie aikaa viikon päivät. Jottevat kinkut sulaisi, pidetään aluksi 3 päivänä lämpö alle 40 asteen. Sen jälkeen lämpöä vähitellen kohotetaan, jotta kinkut kypsyisivät läpeensä. Savustuspuina käytetään aluksi ohutta leppää ja katajaa, joista tulee runsaasti savua. Myöhemmässä vaiheessa ovat omiaan yksin omaan leppäpuut. Emännältä kysytään taitoja, jos jonkin moisia. Mutta mikäpä on saippua keittässä, kun on näin hyvät rasvat? Saippuan keitossa on yhtä monta tapaa kuin emäntää. Tässä lisätään lipeä 2 osassa keitoksi. Ensin pannaan pataan rasvojen kanssa osa lipeästä ja vedestä ja keitetään, kunnes rasvat ovat sulaneet. Keitos näyttää silloin vahtoavalta ja valutettaessa katkeille. Nyt lisätään loppuvesi ja lipeä seos. Näin valmistuu saippua nopeasti ja voidaan tulla toimeen tavallista pienemmälläkin padalla, koska saippua ei tätä tapaa käyttäen pahasti kuohu. Valmis saippua näyttää valutettaessa siirappimaisen venyvältä ja kokeiltaessa se hyytyy kokkareeksi ja liukenee veteen. Suolan lisääminen edistää saippuan erottumista. Hyväksi todettu saippua seos ammennetaan sitten saaviin, jossa se saa hyytyä. Seuraavana päivänä hyytynyt massa leikataan paloiksi, jotka laudalle ladottuina viedään kuivumaan. Saavin pohjalle jää suopa, joka sopii vaatteiden pesuun ja karkeampaan puhdistukseen taloudessa. Tähän puhdistustyöhön on sentään hiekka paremmin paikallaan, kuten maalaamattomaan puuhun yleensäkin. Tärkeä toimitus joka tapauksessa, jos mieli pitää tämän puhtauden ja nautinnon paikan arvonsa mukaisessa kunnossa. Hyvät ja hyvin hoidetut saunavälineet lisäävät myös oikeata saunatunnelmaa. Auringon ja tuuletuksen vaikutusta ei pidä unohtaa. Puhtauden palvontapaikalle ei myöskään sovi, että sen ympäristö tai edes takallisto on kaikenlaista törkyä täynnä. Myös pukuhuone on kunnostettava. Häkälöily lyötävä aikanaan, minkä jälkeen vasta sauna varustetaan lopullisesti kylpykuntoon, kylpijöitä vastaan ottamaan. Saunakurssin viimeinen vaihe on tietysti kaikkein hauskin.
Vaikka hauskaahan on sauna vastojenkin teko, varsinkin Kallaveden kaunilla rannoilla. Savolaiset, jotka ovat oikein saunalla herkuttelijoita, eivät saunakursseillakaan tyydy vain uuden aikaisen uloslämpiävän hoitoon, vaan opiskelevat kursseillaan myös kunnon savusaunan taikoja. Vaatteidenpesun ongelmien selvitteleminen kuului erikoisesti Marttojen vesivuoden ohjelmaan. Järkiperäinen vaatteiden käsittely alkaa tietenkin jo likavaatteiden säilytyksestä. Tässä on parhaillaan käynnissä lajittelu ja tarkastus. Repeämät harsitaan kiinni, etteivät pesussa suotta suurensi. Pesun jälkeen ne sitten asianmukaisesti paikataan ja parsitaan. Lajittelun yhteydessä suoritetaan myös tahrojen poisto. Jokaisen esineen saadessa näin tarkistuksensa säästytään myöhemmin turhalta vaivannäältä ja yllätyksiltä, joita myös saa aikaan kaikenlainen irtonainen lika ja tomu, jollei sitä pudistella tai harjata pois. Pesutuvassa seuraa sitten tämän päivän osalta vaatteiden likoonpano. Toisena kurssipäivänä varsinainen pesu, hieronta ja keittyminen. Talon miesväellä on myös kursseilla omat puuhansa. Kun aina saa valmista, puhdasta ja ehjää ylleen, on toki miesten asiana kaikin tavoin helpottaa raskasta pyykinpesutyötä. Tuumii tämä uusmaalainen isäntä ja lähetti toisillekin sellaiset terveiset, että joka emännälle kunnon kuivauslaitteet. Ja sellainen huuhtelusilta, että sitä naisetkin omin voimin pystyvät hoitamaan. Vääntökoneen pitäisi kuulua vaikkapa vain kylän yhteiseen pesukalustoon, sillä niin paljon se säästää sekä käsiä että vaatteita. Tässä sillassa oleva askelma tekee vielä työasennonkin mukavaksi. Kylän yhteispesulat pesukoneinen ja linkoineen ovat tietenkin Marttojenkin tulevaisuuden haaveena, sillä tokkopa on mitään niin raskasta päivää emännän työssä kuin pyykkipäivä, vaikka se kesäisillä kursseilla sujuukin kuin leikiten. Järjestelmällisyys kuivamaan panossa säästää aikaa, oikea kiinnitystapa vaatteita. Kun vaatteet ovat kuivat, kierretään nuora kelalle ja kela viedään säilöön. Vaatteiden kostuttamisessa ja vetämisessä voidaan oikealla työtavalla suuresti jouduttaa työtä ja parantaa työn tuloksia. Puhutaan usein työn tahdista. Vaatteiden vetäminen on eräs sellainen työ, vaikka se kursseilla tottumattoman toverin kanssa tahdo aina onnistua. Sanoiko joku, että silittää osaa ilman kurssia? Ei sanoja ollut ainakaan mies, jonka paidan etulusta silityksen jälkeen on vetäytynyt takaisin ryhtyyn. Mutta taitavan emännän liinavaatekaappi on hänen silmiensä ilo ja ylpeys. Vaikka meillä onkin paljon puuhaa kotinsa hoitamisessa, riittää silti harrastusta ja aikaa ympäristönkin vaalimiseen. Niinpä tavaksi on tullut kokoontua kesäkuun alkupäivinä kirkkomaalle yhteisvoimin kunnostamaan siellä lepäävien omaisten, pitäjän merkkihenkilöiden ja unohduksiin jääneitä leposijoja. Kirkossa kuulutettuna päivänä saapuu seurakuntalaisia runsaan joukoin mukanaan tarpeelliset työvälineet. Tilaisuus aloitetaan seurakunnan papin pitämällä hartaushetkellä, minkä jälkeen seuraa luento, jossa käsitellään hautausmaan yleistä hoitoa, hautojen kunnostamista istutuksia varten, sopivien kasvien valintaa ja niiden hoitoa. Luennon jälkeen esitetään eri tehtäviä havainnollisin työnäytteillä. Tässä käännetään lapiolla nurmettunutta hautakumpua. Kumpu merkitään halutun levyiseksi ja reunat suoristetaan. Jos kumpu on huonoa multaa tai hiekkaa, luodaan se kokonaan pois.
Tilalle tuodaan hyvää puutarhamultaa, jota päiviä varten on tuotu hautausmaalle. Humulle kaadettu multa tasoitetaan huolellisesti. Kasvien menestymisen ja hoidonkin kannalta on tärkeää, että multakerrosta on riittävästi maanpinnan alapuolella. Sillä sääntönä on pidettävä, että hautakumpu saa kohota maanpinnan yläpuolelle ainoastaan 10 senttiä. Uuden multakummun laskeutumisvaraa kuitenkin huomioon ottaen. Mulla ravintopitoisuutta on syytä lisätä käyttämällä lannoitteita, esimerkiksi nitrofoskaa, joka kylvetään mullan pintakerrokseen. Multa tiivistetään parhaiten tasoituslaudalla, jota käytetään myös reunojen tasoittamiseen. Nyt on kumpu istutus kunnossa. Kummun kaunistamiseen käytetään tässä mätästäviä, monivuotisia kasveja, jotka istutetaan niin tiheään, että ne vuoden parin terästä peittävät kummun tiiviinä vihreänä mattona. Muistomerkin eteen istutetaan korkeahkoja yksi- tai monivuotisia kukkia, korkeintaan kahta eri kasvilajia. Liiallinen lajirunsaus vaikuttaa haudalla levottomalta. Runsas kastelu istutettaessa saa taimet hyvään kasvun alkuun. Sama on pidettävä sääntönä myöhemminkin. Runsas kastelu harvemmin on parempi kuin usein toistuva ja liian niukka. Päiviä varten varataan erilaisten kukkien taimia, joista kukin voi ostaa mielensä mukaisia. Erikoisin suosittuja ovat orvokit, pikkubegoniat ja muut heleän väriset kukat, jotka sekä vaikutukseltaan että hoitonsa nähden ovat kiitollisimpia. Uutta hautakumpua perustettaessa luodaan hiekka pois noin 1,5 metrin syvyydeltä. Pohjalle levitetään savea, joka juntataan tiiviiksi. Kevyessä hiekkamaassa on tiivis savipohja välttämätön pidättämään mullan kosteutta ja ravintoaineita. Menetelmä on muuten sama kaikkia kukkaistutuksia perustettaessa. Tässä on kyseessä ruohon kylvö kumun peitteeksi. Ennen kylvöä rikotaan tiivistetty mullan pinta haravan avulla. Sitten kylvetään siemen tiheään ja tasaisesti. Kukille varattu osa jätetään tietenkin kylvämättä. Kun kylvys on haravan avulla peitetty, tiivistetään mullan pinta vielä kerran, minkä jälkeen seuraa kastelu. Kun kukat vielä on istutettu kummulle, on vainajan leposijaa pian saava vehreän ja kukkaloisteisen verhon, kertoen, etteivät tänne jääneet ole unohtaneet. Menneisiin sukupolviin liittää meidät myös koti perimmäisine muotoineen ja tapoineen. Tämän saman takan ääressä on talon entisen haltijaväen aikanakin askarreltu. Sen loisteessa karstat käyneet tutussa tahdissa. Pohjalaisissa kodissa on paljon perinnäistä kotikulttuuria, jota nykypolvi uudistuspyrkimyksistä huolimatta haluaa säilyttää. Jo rakennusten rauhallinen tyylikkyys, silmää hivelevät mittasuhteet ja kodikkaan koristeelliset yksityiskohdat kertovat ohikulkijallekin, että täällä eläneet rakentajat ovat tahtoneet luoda ympäristönsä kauneutta ja että nykypolvi on sitä arvonannolla vaalinut. Kalliit taloryhmät vanhoine aittoineen ja viehättävine kujineen saattavat vielä meidän päivinämme kohota viljavien lakeuksien keskeltä hämmästyttävän ehjinä ja sopusointuisina. Ikävältä tuntuisi, jos ne kerran häviäisivät tai edes rikkoutuisivat. Merkkejä siihenhän on olemassa. Paikkakunnan emäntäkoulu, jonne nyt ollaan menossa opintomatkalle, on tahtonut osoittaa, että niin ei tarvitse käydä. Käytännöllisyyden ja taloudellisuuden vaatimukset ovat kyllä yhdistettävissä perinnäiseen kulttuuriin ja vanhoihin rakennuksiinkin, jollainen on emäntäkouluun liittyvän havaintotilan päärakennus. Se on näkemäämme maakunnan tyyliä, naapuripitäjästä nykyiselle paikalleen siirretty. Rakennusten joka sivulta reunustamaa, pihaneliö on kuin kaunis avara sali yhtenäisine nurmimattoineen, jolle tällä kertaa oppilaskuoron kansallispukuinen joukko antaa eloa ja väriä. Puvuista käy päätteleminen, että huomattava osa oppilaista on karjalaisneitosia. Koulun johtajan opastamina siirrymme tupaan, jossa maatilalla työvuorossa olevat oppilaat suorittavat kodin jokapäiväiset askareet ja siellä asuvatkin. Ja kotiahan tämä muistuttaa enemmän kuin koulua. Perusajatuksena onkin, että oppilaat täällä oppisivat yksinkertaisin keinoin ja halvoin kustannuksin aikaansaatuja uudistuksia, joita voisivat sitten kotiin palattuaan helposti toteuttaa.
Aloitamme kierroksemme emännän eli karsinan puolelta. Tuvan vasen peränurkka, joka on perinnäinen toisen ylissängyn paikka, on tässä uudessa järjestelyssä saanut antaa tilaa astiakaapille. Entisen ulkoasunsa säilyttäneenä, sen hyllyt ja laatikot on vain siististi öljymaalattu, laatikot jaettu lokeroihin, lusikoita, veitsiä ja haarukoita varten. Sivukamareihin johtavien ovien välissä on sen sijaan uusi tulokas, työ- ja pesupöytä hyllystöineen. Ruokailun jälkeen kootaan astiat pöydästä rullajaloin kulkevalle hyllykölle, joka on osa pöydän alaosaan kuuluvasta kaapistosta. Kaapin yläosa on rakennettu astioiden valutushyllyköksi, jonne astiat pestyä suoraan nostetaan laseja lukuun ottamatta, jotka pesun jälkeen pyyhkien kirkastetaan. Valutushyllykön alla on peltilevyt, joihin valunut vesi keräytyy ja voidaan helposti kaataa pois. Astioiden pesusoikot säilytetään apupöydän hyllyköllä. Oven suun nurkassa on tässäkin tuvassa ollut valtava takka, jonka perustuksille on nyt saatu sijoitetuksi paitsi takkaa pienennetyssä koossa, lisäksi nykyaikainen keittoliesi, joka on varustettu hyvällä työvalaisimella ja joka puita säästävänä ja käytännöllisempänä on jättänyt takaan vain kodikkaiden tunnelmahetkien käyttöön. Vanhan takan perustuksille on myös saatu mainio pesu- ja kuivauskomero, vesijohtoineen ja lämminvesisäiliöineen. Ovensuu seinämällä oleva ovi johtaa kuivien ruoka-aineiden ja työvälineiden säilytyskomeroon. Karsinan puolella on myös sillan alla oleva kellari, jonne johtavat mukavat portaat ja jossa ovat talouden perunne- ja juurikasvivarastot. Säilytyspaikkoja on saatu tietysti myös eteiseen. Toisella eteisen seinällä ovat päällys- ja työvaatteiden pitopaikat. Samoin komero leipomavälineille. Tuvassa miespuolen oven suun nurkassa on paikkakunnan tapaan ylissänky. Ikkunoiden välissä työkaluhaukka, sen alla kangaspuiden paikka. Juhla-asuisena pöydällä pellava liina, käsin solmittuinen hapsuineen, lattialla juhlatapaan levitetyt lehvät. Tupa on kuin pyhättö, joka puhuu elävästi menneiden polvien uuraasta työstä ja tahdosta luoda kotiin sekä ulkonaista että sisäistä kauneutta. On kuin esiäitiemme siunaava ja velvoittava henki viipyisi luonamme meidän nykypolven naisten liikkuessa nyt vuorollamme samoissa kodin askareissa ja seuraisi meitä astellessamme aittatiellä.